0-0. Vaihto, tasan yksi. Kaksi yksi. Vaihto tasa kolme. Vaihto 5-4. Vaihto tasa 5. Vaihto 6-5. Vaihto tasa 7. Vaihto 7.
97. Vaihto. 89. Vaihto 10-8 eräpallo. Monto 11-8, Monto johtaa erissä 2-0. 90 sekuntia. Aika. 2-0, syötetään 0-0. 1-0. Vaihto 1-2. 3-1. Vaihto 2-3. Vaihto 4-2. Vaihto 3-5. Thank you.
Värit. Vaihto. Tasa 6. Vaihto 7-6. Vaihto tasan 7. Vaihto 8. Ottelupallo. Erämuunto 11-9, ottelu 3-0.